että heille olisi vähän onnistumisia, että erittäin hyvä neloskenttä, että sitähän sanotaan, että mestaruus. Molemmilla 5 maalia tilillä jo tässä vaiheessa kautta. Jerry Ahtola vasemmalta sisään, Ahtola laukoo ja Pekka Tuokkola torjuu. 1-40 mennään tätä ottelua ennen ensimmäistä pelikatkoa Ari Valliin. Hyvä alku peliin ennen kaikkea kotijoukkueelta. Kiva alku ja vauhdikasta kiekkoa ja ennen kaikkea tää on ollut hyvä kenttä nyt Tepsille, tää kakkoskenttä, tää Pikkarainen Virta. Ja Maalin edustalle pelataan ja Tuokkola pelastaa. Siihen saa Erik Torell, ruotsalaisen laitahyökkääjä mailansa väliin, mutta Pekka Tuokkola aloittanut Jypin maalilla erinomaisesti. Paljon sekavampaa on toi Jypin peli, mitä TPS on. Välimatkot liian pitkät Jypillä selkeästi ja vähän sekavaa sillä, ettei tiedetä kuka, missä vauhdissa mennään. Vain yksin 2 minuutin rangaistus. Kallios on Sisun kasvatilla, joka pääsee siitä nyt laukomaan ja paluukiekko on! David Spina iskee tämän pelin avausmaalin ja vie enemmän kuin ansaitusti kotijoukkueen 1-0 johtoon. Vajaa 5 minuuttia toista erää pelattu. Pikkarainen tekee esityön ja David Spinalle tämän kauden 2. maali ja jo 4. tehopiste. Joo, kyllä tämä ansaittu johto Tepsille on, että taas keskeltä kääntyi ja siinä mentiin ja 2-1 on voinut syöttääkin. Pikkarainen näki kyllä hyvän laukauksen, että ampuu siitä ja unelmakiekko Spinalle, mutta kyllä tämä Jypin puolustaminen keskellä, ei tämä ihan sitä parasta Jyppiä on, mitä tuttu näkee. Voima viisikkoa hiljalleen sisään, Kanninen kiekossa, Kanninen Nikulle, Niku laukoo ranteella, ei mene maalille asti, seuraava menee ja se pistää Juha-Pekka Hytönen ylähyllylle ja tasoittaa ylivoimalla tämän ottelun yhteen. Juha-Pekka Hytönen, 35-vuotias, paluumuuttaja, laukoo kauden 2. maalinsa. Setänen ottaa hörppyä mehupullosta ja peli tasoittuu. Joo, mä näin sanoa, että pikkusen hölmö ja liian nopea laukaus Nikulta, kun oli siellä kumminkin 3 Tepsin pelaajaa, vaan 1 Jyppiläinen, mutta sieltä onnekas pomppu suoraan Hytösen lapaa ja aivan mahtava laukaus yläkulmaan, että hirveätä halukkuutta ollut maalintekoon siinä. Niin, pitkästä hyökkäyksestä meni 90% tuossa laitanujakassa. Kyllä. Mutta nyt pelaa Hytönen Pihlmanille ja siellä on Tuomas Pihlman ja Jyp siirtyy 2-1 vierasjohtoon. Tarpeeksi kun morkkaa, niin ei muuta kuin häkkiä heilumaan. TPS menettää kiekon, kun Juha-Pekka Hytönen karvaa maalin takana ja Tuomas Pihlman kauden 3. maali. Ja jyväskyläläiset kuskin paikalle. No, mutta näillähän tämmönen joukkue teillä on, se ihan peli on kuosissaan, niin tommonen erittäin tahtomaali, että karvataan siellä. Kolehmainen tekee erittäin hyvää työtä siellä ja sitten Hytönen ottaa kiekon ja pistää Pihlmanille. Kun Pihlmani tohon paikkaan saa, niin kyllä se aika usein on sit pöntössä, että hän on muutaman kerran tuosta maaliin sen kiekon laittanut. Ja oikea-aikaisia taklauksia Topi Taavitsainen antaa. Nyt tulee kiekko Väyryselle, Väyrynen jakaa Tikkaselle ja sitten on jo mahalla Tuokkola Jypin maalilla. Saiko patia väliin siihen? Kyllä hyvä hakeminen tuolta torilta. Ja enemmänkin vielä pelaajat varmasti, jos pystyy joukkuetta auttaa. Mutta ihan hyvä, että hän ei tarvitse kaikkea. Nyt hassuttelee Dave Spina, mutta Pekka Tuokkola ottaa sitten maaliin! Sieltä tulee Ilkka Heikkinen vielä paikalle ja katsotaanpa, onko se, kuka se lopulta on, joka rusikoi tuon jatkokiekon sisään. Dave Spina vie siinä Jypin puolustusta aivan täysin. Ryösti tuon Spinan yrityksen, mutta Erik Ferri, kukapa muukaan kuin vanha Erkki, tulee paikalle ja peli tasoittuu 2-2. Siinä viedään kyllä Juuso Pullia ja kyllä Erik Ferri on maalin tekijä ja Pulli katselee kuuta taivaalta. Joo, täällä innostitte vähän liikaa Kallion toppasta ja Tallenderista, mutta pakkeja on kaukalossa. TPS kaivaa kiekon ja lähtee 2 pelaajalla. Dave Spina kuljettaa. Hyvän näköinen tilanne, mutta tuo kai! Menee se lopulta sisään! Menee se maaliin! Lopulta TPS:lle Patrik Virta, jota on tämäkin illan aikana nostettu esiin, eikä ilman syytä. Virta ratkaisee Dave Spinan esityöstä ja TPS nappaa tuon ylimääräisen pisteen. 3-2 jatkoaika voitolla. Patrik Virta, tänään 1 syöttöpiste jo ennen tätä maalia, joten 2 pistettä Patrik Virta tänään. Hänen pistesaldonsa nousee jo 6 alkukauden osalta ja Dave Spina 1+2 teho tänään.